Peissi. Joo, mä tuun sinne. Moi, sä varmaan mietit, että mitä mä tein tuossa äskeisessä klipissä. No, mä olin juuri saapunut Limpro SMP:lle ja koitin löytää uutta tiimiläistäni iFiresiä. No, kaikki alkoi siitä, kun saavuin Limpro SMP:lle viikon myöhässä aloituksesta. Lähdin matkaamaan iFiresin koordinaatteja kohti. Ja toi on sit iFires. Oltiin matkattu paikalle, jonne iFires halusi tehdä basein. iFires alkoi tehdä basea ja minä aloin kääräämään itselleni kamaa. Hetken grindailun jälkeen minulla oli diamond fullit. Mietit varmaan, että miksi mulla on kivikamat ja mä oon menossa jonnekin ihan randomiin paikkaan. No, olin menossa tsekkaamaan rakennusta, jonka tiimiläiseni olivat rakentaneet. Kun olin saapunut, niin tarkastelin rakennusta ja koitin löytää mahdollisia salaisia kätköjä, mutta kun olin lähtemässä, kuulin jonkun hyvin tutun äänen. Ipa. Sermon. Sermon. Niin bro, mitä sä täällä? Tämä oli huono asia, sillä Limpro voisi tappaa minut millä hetkellä vain. En kyllä menettäisi paljon. Sä oot mennyt väärälle puolelle, tajuuksä. Ai mä olin pahalla puolella. Limpro, oikeesti. Mä. No, nyt me tapetaan Ei vielä mennä niin pitkälle. Ennen sitä kuitenkin kuolin lagiin. Ja minun piti aloittaa grindaaminen uusiin armoreihin. No, kun olin päässyt baselle, niin otin kamani chestistä ja aloin mainaamaan kohti Trial Chamberia, jonka tiimiläiseni iFires löysi. No, siinä oli perus Trial Chambers juttuja, mut juu, sit mä aloitin grindaamisen. Olin mennyt basehunttaamaan ja löysin Ender Chestin minun pie-chartistani. Joo. Mä löysin Johnny. No voihan nyt vitsi. Olin juuri combat logannut, koska löin vahvaa ennen kuin logasin. Ai niin joo, pitiks mun grindaakin?
Öö, Nyt minulla oli Prottu, IV, Unbreakin 3 ja Mending kaikissa armoreissa, mutta sitten Limpro SMP yhtäkkiä vain katosi. En mä tiedä miksi. Kiitos katsomisesta. Tämä video olisi ollut pidempi, jos Limpro SMP ei olisi vain yhtäkkiä kadonnut. Muuten. Tilaa kanava!